kans sano 1, 2, 3 mulle. Okei, okay. 1, 2, 3. Kuuluuko? Kuulu hyvin. Okei. Okay. Nää pitää mua ihan hulluna, pitää lyunas, kun mä vaan huutelen ja taputan täällä. Ei se mitään. Nyt. Hiss, hiss. Ollaan hyvin tarkkaavaisia tässä nyt. Tapettiin. Missä se oli? Sen löysin. Mistä löytyi? Siis mä en... ootas hetki, mä katselen. Eiku, no mä en nyt muista. Se on sillä alhaalla, mä en muista sen nimeä. Alhaalta. Se on niinku alhaalta. Vasen oikea keskellä. Toi vasen alhaalla. Vasen alhaalla. Soiston mä näin tuolta oikealta alhaalta tulevan. Banaani oli sitten täällä. Mikä tää nyt oli tuo tekemässä tota ime juttua, mutta se saattoi kyllä teeskennelläkin. Mahdollisesti. Tää on ihan, mä oon salapoliisi tänään. Tiippädääpä. Vai niin. Mitä se musta teki? Black was leaving. Siis niinku... se lähti pois, tai siis se pyöri siinä hetkessä, se lähti pois, ja sitten mä löysin sen. Rummi! Mä katsoin security footagea siellä kyllä, mutta mä ketään tappan. Epäilyttävää, mutta rummi äänestä, että pääsemme jatkamaan. No joo. No mä skippaan. Mä olin ilkeä, mä äänestin rumpia. Heille mykistä mikki. Joo. Taas. Se oli mies.
hommi delas. Kyllä lähtee. Nyt se on sitten siinä minä ja Pyötti ja olen sininen. Mä en edes nähny. Arvaavatko? Okei, mä en tiedä kumpaa mä uskoisin tai ketä mä uskoisin. Se on mii. Oi, meneekö oikein? Äänestän häntä. Se äänesti sua. Niin kuin vähän. Bravo, oikein arvattu. Ei se ole arvaus, mä näin sen, haha. Jee. Yeah. Se saatiin kiinni. Meneekö uudestaan? Se saatiin kiinni aika pahasti. No siis en mä nähnyt sitä, että se tappoi sut, mutta mä näin sen, että... Ai niin, koodi on sitten sama heille. Niin, Mä menin vaan siitä niinku uudestaan, siitä niinku... Niin, joo, sä pääsit siitä... sinne. Joo, se mii vaan... Kaikki vie mun... Kähveltää mun värit koko ajan. Ei toimi tämä. Murra. Mii selvästi katteli, että... Nyt siellä kattoo joku tuolta kameroiden kautta, niin se päätti. Joo, listiin, mut. Sit mä lähdin sinne tota, katsomaan. Mä en nähnyt sua, koska sä olit sinne niinko, sä olit sinä sen jutun alla niin sanotusti, että sun ruumista ei nähnyt, mutta reportti hyppäs sinne. Jep. Mä en oo varma kuinka kauan pystyn nää pelaa, koska mun toi junan pysäkkäis asema. Se missä mä jään tulee kohta, mutta mä pystyn vielä jonkin aikaa pelaamaan. No sit mä starttaan tän nytten, niin... Okei. Okay. Pika. Tää on nyt täynnä, niin... Joo, mä yritin starttaa sitä, mutta tänne vaan tuli. Porukka tuli. Noniin. Jep. Hiss. Missä se oli? Bebe. Okei. Topikki sanoi sitten oranke. Elikkä jos... Niin. Jos se ei ole orange. Tiedätte missä se on meillä. Jos se ei ole orange. Jos se ei ole orange. Niin sitten se saattaa olla topikki. Siis se oli siinä niin kun, pitää niin kun tuli se vitsin laboratorio tai se niin sitten tuli siinä toppa tai siinä. Aa. Sitten mä olin siinä oli niinku kaksi tai muuta sit se niinku musta tuntui että se toinen niinku tappoi sen koska siis mä olin siinä niinkun vieressä, meillä oli kolme yhteensä, sit se yksi vaan kuoli yhtäkkiä sille. Kuka sulla oli siinä vieressä? Mä en oo varmaan joku violetti tai sit se oli tumma siinä, niin se oli jompikumpi. Sä kuulostat vähän hermostuneelta. Mistä se johtuu? Ruumianalyysi heti. Eli topikki tai ah? Se oli ehkä ah, koska ah oli tuolla silleen, että... Se oli oranssi, mutta en varmana ollut murre. Mä heitän kyllä topikki. Sitten jos se ei ole topikki, niin ääni menee heilelle. Sori. Voi ei. Joo. Ah!
Analyysi toimii! Mutta mä en huomannut, että siinä oli kaksi. Muuten se ei ehkä toimi, mutta kun siinä oli kaksi, mä luulin, että siinä oli vain yksi, niin rip. Selvästi psykologinen... En minä ollut. Selvästi psykologinen analyysini toimi. Kyllä. Minä kuuntelen teidän hienoja keskusteluja täällä taustalla. Ensimmäinen johtolappu oli se, että nyt hiljaa. Okei, mitä tää on nyt? Nyt joku läppä tässä niinku... Ihan aloitus tässä niinku jonkun... Mut niinku mä en kyllä nähdä sitä, siellä oli monta ihmistä. Joo, mä olin vasemmalla tekemässä sähköä. Mä epäilen teitä kaikkia, koska mä olin sieltä pihalla jo. Mä tein äkkiä sen avaimen ja sit mä juoksin äkkiä pois. Mä kyllä... Ei oo kyllä mitään johtavaa, vaan kyllä tässä. Mitä? Nyt nää taas epäilee mua. Mitä on reilu? En mä usko, että heidän kahta kertaa olisi. Mäkin teen niinku sitä niinku avainta, mutta mä en niinku pystynyt näkemään. Teitkö sä sen? Oletko sä murhaaja? Mä skippaan. Joo, skipataan vaan. Tää onkin syyttää mua, vaikka en tällä kertaa ollut minä. No mitä? Vai ei sitä tietää ehkä analyysi. Analysis failed. No, skipattiin kuitenkin. Robotti heille. Joku on hakkerannut näitä ovia täällä. No nyt. Nää lammut kuolee täällä. Hei, kuten Miku. Joo. Jop. Pulkuttaa mua selkään täällä. Toivotaan. Jahas, bananfeiri lähti. Oi ei. Näitkö sä turpaita missä? Missä tapahtui? Mitä? Nää nyt kyllä syttää mua ihan turhaa täällä. Tai ehkä ei. Rummi äänestä. Joo. En mä tiedä. Skip. Rip. Nothing impostor.
Enpä ollu. Okei, mun pitää nyt niinku lähteä tästä pelissä, koska kun juna tulee, joten hei hei. Oli hei. Kiva kun tuli tos niinku tähtyy. Rummi! Sinäkin kuolit! Ei. Tää olipa. Burbae taisi olla ja viedä meiltä hengen. Burbae se taisi kyllä ollakin. Burbae se meille antoi. Joo, mä vähän kattelinkin, kato, kun se tuli tonne mun konsolille sen jälkeen, kun mä olin siellä tehnyt duunia. Joo. Eihän siinä ole sillä ainakin, että kahdella olisi samalla niinku paikalla niinku tehtävä. Onhan monella on samalla paikalla tehtäviä. Ah, okay. Ja meillä itse asiassa on visible tasks. Joo. Eli me nähdään, jos joku tekee tehtäviä. Jep. GG! GG. Hyvin veikattu. Tippa-tappa-tippa-taa. On tääkö uusi vai oliko tässä? Mä tässä kökötän täällä lobbyssa. No, otetaan vaan uusi. Joo. Olis kyllä kiva olla impostori taas vähästä aikaa. Niin, jos sais vähän semmoista lisämateriaalia, jos se on vaan normipeli, niin sit se on ehkä vähän... Tylsää, 60. Missä? No et sä sitä voi tietää. Missä oli? Eikö nyt kellään ole tietoja? No nää nyt vaan äänestää, koska se on kivaa. Mä tein tehtäviä, mä olin siellä kaukoputken vieressä. Okei. Okay. He eivät jaksa odottaa selityksiään.
sieltä porukka lähtee, kun... Hoho. Kyllä. Skip, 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 skip. Tuu todistaa, kun mä teen tehtävän. Ok. Jos sä tapat mut, niin mä hakkaan sut. Okei. No. Noin. Saattais se ehkä olla. Voisi ehkä olla jokeri. Ei, mä epäilen kyllä Pineapple. Koska Waterjug ja O2, niin... No mä kyllä määrän Pineapple. Mitä se jokeri, mitä se teki sun kanssa? Mitä? Se taisi mennä tonne sähkökentille.
sinne, missä oli niitä ihmettyttuja. Mistä te tulitte? Mä olin Office tulossa, on ihan keskellä. Mä olin tulossa Labroilta, sitten mä menin tonne Westiin. Sitten Jokeri oli siinä välissä jossain tekemässä sähköjuttuja ilmeisesti. Okei. Tied. Jokeri vähän... Mä en vähän sus... Pineapple kutsu. Mitä? Mä haluan kyllä kuulla syyt. Mutta mä en kyllä nähnyt, että mitä sä siellä teit. Mä näin, että sä olit siinä niin kun swippaa sitä korttia. Tosin Jokeri saattoi kyllä teeskennelläkin sen temppuunsa. Jep, se saattoi. Ja mä en oo nähnyt sitä. Mä vähän sussaan suakin kyllä. Suspaan suakin vähäs. Ja sit se kuitenkin on pineapple. Apua! Hyvä! Ai se, jaa. Vais! Se näköjään feikkaa sitten tehtävänsä. GG. Mä oon puoli tuntia äänittänyt. Joo. Kaipa, se olisi tossa jo hyvä. Tai jota voi antaa. Joo, mä en... voidaan jatkaa toista. Joo. Näinhän se on. Nähdään. Kyllä, kiitos tästä sessiosta. Nähdään jälleen. Heipä hei. Heipä hei.